Mä oon miettinyt tässä näiden verkostopäivien alla oikeastaan kaarta, suomalaisen opioidikorvaushoidon kaarta. Ja mulla itselläni on oma opioidikorvaushoitotausta ja on sieltä 90-luvun alkupuoliskolta lähtien seurannut Suomessa silloin aikoinaan käynnistynyttä keskustelua ja sitten myös käynnistynyttä korvaushoitoa, erilaisia malleja. Ja tänä päivänä me ollaan siinä tilanteessa, aika historiallisessa tilanteessa, että valtakunnallisilla opioidikorvaushoidon verkostopäivillä istuu moniammatillisesti eri työntekijöitä, tutkijoita, virkamiehiä. Mutta se, mikä me eniten lämmittää mun sydäntä ehkä, on se, että tasavertaisesti näillä verkostopäivillä on haluttu myös mahdollistaa asiakkaiden läsnäolo ja kuulluksi tuleminen. Niin kuin on käynyt selväksi, niin näillä verkostopäivillä on myös nyt perustettu Suomen ensimmäinen opioidikorvaushoidon asiakkaiden oma potilasyhdistys. Mä sanoin eilen iltajuhlassa, kysyin, että saako potilasyhdistykseen osallistua ja liittyy jäseniksi myös ammattilaisjäsenet. Ja kyllä mä tässä kohtaa, kun mulle on annettu avoin mikrofoni, niin haluaisin kehottaa kaikkia vähänkin asiasta kiinnostuneita ammattilaisia osallistumaan ja liittymään tähän perustettuun korvaushoitoyhdistykseen. Koska tosiasia ihan oikeasti on se, että oli se nuori yhdistys mikä tahansa, niin se tarvii erilaisia ihmisiä eri taustoista, erilaisia perspektiivejä kasvaakseen ja kehittyäkseen mahdollisimman hyväksi yhdistykseksi, joka tarjoaa tietoa, tukea ja neuvoja tarvittaessa ja pystyy myös osallistumaan tulevaisuudessa esimerkiksi lainsäädäntökysymyksiin. Mutta oikeastaan mä voisin mennä tässä mun puheenvuoroon ihan kunnolla, minkä olin ajatellut, että mistä puhun. Näiden verkostopäivien otsikkona on ollut osallisuus, ja se tulee OK-hankkeen kautta. Ja on ollut hienoa, että nämä verkostopäivät on ollut ilmaiset tällä kertaa. Muina vuosinahan verkostopäivät on maksanut reilu 250 €, ja kiitos THL:lle ja OK-hankkeen porukoille kaikille, että nämä on mahdollistettu. Se iso otsikko oikeastaan mun mielestä tämän kaiken yläpuolella on yhteistyö. Ja mitä yhteistyö on? Yhteistyö on tekemistä yhdessä. Tekemisen mahdollistamista. Tekemisen osalliseksi ottamista, kutsumista. Yhteistyötä ja yhteisöjä ei synny ilman sitä, että me kaikki ollaan tervetulleita, että me saadaan kokemus siitä, että me ollaan arvokkaita. Meidän sanomisella, tekemisellä ja vaikutuksella meillä on mahdollisuus osallistua vaikuttamiseen. Näin kun me ollaan Tampereella, ja Tampereella tosiaan on ollut aika merkittäväkin uusi päihdepalveluiden malli alkanut tänä vuonna, niin myös näiden tässä uudessa Tampereen päihdepalveluiden hoitomallissa puhutaan yhteistyöstä, puhutaan konsertiosta. Ja näin työntekijä lähihoitajan roolissa, niin pitää todeta, että mä toivoisin yhä enemmän, yhä moniammatillisempaa yhteistyötä. Ja se, mitä mä tarkoitan sillä moniammatillisella yhteistyöllä, ei ole vaan päihdeklinikat keskenään. Se ei ole vaan päihdeklinikat ja erikoissairaanhoito. Ehkä tämä on mun henkilökohtainen hullu ajatus ja idea, vaan se yhteistyö tarkoittaa myös esimerkiksi apteekkeja, esimerkiksi tutkijoita. Oppilaitosyhteistyötähän jo tehdään päihdeklinikoiden osalta. Mutta mun mielestä yhteistyö tarkoittaa myös maakuntia ja kaupunkeja ylittävää yhteistyötä. Yhteistyö tarkoittaa myös mun mielestä sitä, että me tarvitaan toinen toisiamme. Niin meidän asiakkaat tarvii
päihdeklinikoita, kun myös me työntekijät mennään sinne klinikoille tai omille työpaikoille, me ollaan me sitten tutkijoita tai lääkäreitä tai ketä tahansa, niin lähtökohtana pitää olla se, että me mennään sinne meidän asiakkaiden takia. Me kuitenkaan ei voida parantaa palveluita, me ei voida kehittää palveluita ilman toinen toistamme. Palvelut kehittyy vaan sillä yhä paremmiksi, että me oikeasti kuullaan toinen toisiamme, ymmärretään paremmin toinen toistemme näkökulmia ja niitä positioita, missä me ollaan ja mitä positioita me edustetaan. On hirveän tärkeää muistaa, että yhteisöllisyyttä ja yhteistyötä ei synny ilman yhdessä olemista, tekemistä ja toimimista. Joku viisas on joskus sanonut, että yhteistyö vaatii toimimista ja se vaatii leivän murtamista. Ehkä nämä verkostopäivät on se, kun me yhdessä murretaan leipää. Ehkä vuoden kuluttua verkostopäivillä me saadaan kuulla potilasyhdistyksen valloituksista ja eteenpäin menemisestä ja osallisuudesta. Potilasyhdistyksen aktiivijäsenille, hallitukselle ja myös muille kokemustaustaisille haluaisin sanoa ja kysyä oikeastaan, ketä, milloin ja missä kokemustoimija edustaa? Mikä teidän mielestä on hyvää kokemustoimijuutta? Minkä takia haluatte toimia kokemustoimijoina? Ammattilaisille haluaisin sanoa kokemustoimijoista ja kokemusasiantuntijoista sen. Kokemustoimijoita ei koskaan käytetä. Edelleenkin kuulee sanottavan, että käytetään kokemusasiantuntijoita tässä ja tässä tehtävässä. Kokemusasiantuntijoita ja kokemustoimijoita ei käytetä. Kutsutaan mukaan, tehdään yhdessä. Kokemustoimijat ei ole koskaan maskotteja, ja teillä, arvokkaat, arvoisat kokemustoimijakollegani, mutta myös te, ammattilaiskollegani, meillä kaikilla on mielestäni velvollisuus huolehtia siitä, että meitä käytetä ketään maskotteina. Kokemustoimijoista ei myöskään tarvitse kilpailla. On ihan hyvä muistaa, että ammattilaisena meillä on velvollisuus huolehtia siitä, että me ei kilpailla kokemustoimijoiden osallistumisesta tai huomiosta tai mukanaolosta, vaan ollaan iloisia siitä, että kokemustoimijat menee elämässä eteenpäin ja osallistuu ja pääsevät erilaisiin toimintoihin mukaan. Mutta sen lisäksi meillä ammattilaisilla on velvollisuus huolehtia siitä, että näiden meidän vasta kokemustoimijan elämänpolulle lähtevien kokemustoimijoita ei käytetä ja polteta loppuun. Ammatillista vastuuta on myös se, että pikkasen aina tarvittaessa toppuuttelee. Kokemustoimijuus ja kokemusasiantuntijuus on ammatillista työtä. Ja työelämässä on työelämän säännöt. Mun puhe kuulostaa ehkä tällä hetkellä hiukan saarnalta. Mä oon oikeasti vilpittömästi suurella ilolla seurannut näitäkin verkostopäiviä. Ja musta on hienoa, että kokemustoimijuus ja kokemusasiantuntijuus on oikeasti viimeisen reilun 10 vuoden aikana ja erityisesti viimeisen 5 vuoden aikana tullut Suomessa yhä merkittävämmäksi ja yhä isompaan rooliin. Kuitenkin meidän kaikkien vastuu on yhteistyössä. Meillä kaikilla on yhteinen vastuu meidän yhteisistä päämääristä, mutta meillä on jokaisella ollut myös yksilön vastuu omasta työstämme. Yhteistyötä rakennetaan vain yhdessä tekemällä. Yhteistyötä rakennetaan vain yhdessä jakamalla.
Kiitos näistä verkostopäivistä. Ehkä tavataan taas vuoden kuluttua. Kiitos, Jenni.